Kerron teille kuinka mä kerran selkään sain. Se oma oli syytäni, mä kiukottelin vain. Mä hyvän keinon keksin, millä rahaa sain. Menin luokse äidin ja kiukottelin vain. On rölli, mä hirmuinen ja kaikki kyllä tietävät sen. Minä haluan markan, kun naapurin röllilläkin on. Mikä? Minkä takia minä en koskaan saa rahaa, vaikka kaikilla muillakin on? Minä haluan ostaa karkkia. Mä tätä kikkaa käytin ja aina rahaa sain. Menin luokse äidin ja kiukuttelin vain. Mä piparka kun tahdon kaikkein suurimman. Ja enkä käydä nukkumaan, mä tahdon milloinkaan. On rölli, mä hirmuinen ja kaikki kyllä tietävät sen. Minä en halua mennä vielä nukkumaan. Mitä? Minkä takia minun täytyy nukkua, vaikka toiset saa vielä valvoa? Minä haluan katsoa telkkaria. Jälleen keino onnistui, sai jäädä valvomaan. Mä aina tahtoni läpi saan, kun käyn vain ulvomaan. Ja vaikka yö jo myöhä on, mä pyysin lukemaan. Sadun mulle taikka muuten en käy nukkumaan. On rölli, mä hirmuinen ja kaikki kyllä tietävät sen. Minä haluan, että minulle luetaan satu. Mitä? Minkä takia minulle ei koskaan voida lukea satua?